Tervetuloa tänne Väinö Aaltosen museoon. Tiedättekö, kuka on se Väinö Aaltonen, jonka mukaan tämä museo on saanut nimensä? Annan vinkin. Hän on tehnyt nämä patsaat. Hän on siis hyvin kuuluisa taiteilija. Ja hän oli niin kuuluisa, että hänelle tehtiin oma museo. Nykyisin Väinö Aaltosen museon nimi on tosin hiukan hämäävä, koska täällä on myös muiden kuin Väinö Aaltosen taideteoksia. Tämä tässä on Väinö Aaltosen patsas nimeltään Raivaaja ja tässä on tulevaisuus. Usein Väinö Aaltonen teki patsaita, joiden aiheena oli nimenomaan ihmisiä, kuten tässä. Lisää tällaisia patsaita löytyy sisältä. Me mennään peremmälle museoon. Tämän teoksen nimi on Suomen neito. Arvatteko, mistä se on tehty? Se on tehty kipsistä. Eli samasta aineesta, jota laitetaan esimerkiksi murtuneen käden tai jalan ympärille. Kun taiteilija tekee pronssiveistoksen, hän tekee ensin kipsimuotin, jonka pohjalta valmis pronssiveistos valetaan. Tämä ei siis itse asiassa ole lainkaan valmis teos, vaan valmis teos sijaitsee Tampereella, Hämeen sillalla. Täällä museossa on myös toinen juttu, joka on aina esillä museossa, vaikka näyttelyt vaihtuvatkin. Arvaattekin ehkä jo, mistä on kyse. Mennään katsomaan. Tämä akvaario on kaikkien lemppari. Moni ihmettelee ylipäätään, miksi täällä museossa on akvaario. Tarina kertoo, että silloin yli 50 vuotta sitten, kun tätä museota rakennettiin, niin samaan rakennukseen piti tulla myöskin biologinen museo. Näin ei kuitenkaan käynyt, mutta akvaario jäi tänne. Esimerkiksi tuo oranssi kala tuolla on kuulemma ollut aiemmin lääkärin vastaanoton odotushuoneessa ja se on tullut tänne VAMiin viettämään eläkepäiviään. Mutta mistähän näitä kaloja pystyy ruokkimaan? Mennään katsomaan. Nyt me on päästy erikoisluvalla tänne museon salaiseen takahuoneeseen, josta ruokitaan kaloja. Tästä näin. Sieltä ne tulevatkin syömään. Mutta uskokaa tai älkää, nämä kalat ei ole ainoita eläimiä, joita täältä museosta löytyy. Seuraavaksi suunnataankin katseet tuonne museon lattiaan. Nyt ollaan täällä VAMin portaikossa. Museon lattia on kiveä ja joskus kiven sisään voi olla jäänyt muinaisen eläimen fossiili, eli jäännös. Nämä museon lattiassa olevat fossiilit on nimeltään oikosarvia. Oikosarvi oli vähän kuin mustekalan näköinen meressä elävä otus, jolla oli pitkulaisen mallinen kuori. Jotkut oikosarvet olivat valtavan kokoisia, mutta suurin osa oli muutaman sentin pituisia, vähän niin kuin nämä meidän lattiassa olevat. Oikosarvi on elänyt jo noin 450 miljoonaa vuotta sitten, eli ennen kuin ihmisiä oli maapallolla ollenkaan. Oikosarvia ei ole ollut olemassa enää miljooniin vuosiin, eli on aika jännää, että niitä on säilynyt tässä lattiassa näin monta vuotta. Voitte bongailla lisää näitä oikosarvia seuraavan kerran, kun käytte museossa. Tervetuloa VAMiin!